Johannes. Sano Johannes. Hei. Hyvää päivää. Me Johannes on siis meillä on yhdessä omistetaan päiväkoti. Ja nyt avataan kahvila. Täällä ollaan. No moi. Seuraavaksi kuulkaa mennään tänne meidän viime kesän kahvilapaikkaan eli Keravan kartanolle. Kahvila aukeaa perjantaina. Tänään on tiistai ja täällä näyttää tältä. Sotkua. Täällä on johtaja. Sanotaan näin, että kyllä tässä homma on, mutta mä rupean nyt kyllä hommiin. Mun yksi elämän tehtävistä mä koen, että on työ, koska mulla on siinä vahvat missiot. Mä oon aika lailla sellainen tyyppi, että mä innostun hirveän herkästi, että sen takia mä oon monessa yrityksessä mukana. Ja mun vahvuus on myös siinä tietyllä tavalla niin kuin uuden kehittämisessä, vähän rajojen rikkomisessa. Tuossa on kota, missä saa grillata. Tuossa on vähän lapsille tekemistä. Mulla on paljon laineja, mitä mä muistan elämän varrelta, mitkä mä oon imennyt itteeni. Yksi tärkeä on mun mielestä se, että jos sä uskot, että sä pystyt johonkin asiaan, tai sitten, että jos et sä usko siihen, että sä pystyt siihen asiaan, niin sä oot joka tapauksessa oikeassa. Eli jos sä uskot, että sä pystyt, niin silloin sä pystyt, mutta jos sä uskot, että sä et pysty, niin silloin sä et varmana pystykään. Ja se on yksi mun, että jos mä haluan jotain asiaa, niin mun pitää tietää, että mä pystyn siihen, koska silloin se on totta. Lätää tästä. On tässä vielä 2 päivää aikaa. Tänään on kahvilan avajaispäivä. Mä oon täällä Prismassa. Tuun vielä hakemaan shottilaseja ja vielä viime hetkellä kerkeen hyvin. Ja siis shottilaseja inkivärisoteille ja vihersoteille. Tältä täällä nyt näyttää. Mennään katsoa mitä keittiöstä tapahtuu. Ja oi ihana, noin sun tuli kauniin. Oi. Silloin kun mä aloitin yrittämisen, mä tein tosi paljon asioita yksin. Ja ikään kuin mä tein sitä työtä, missä mä en ollut niin hyvä, niin se kadotti sitä mun vahvuutta eli luovuutta. Nyt mä oon tajunnut, mitä parempia tyyppejä mulla on ympärillä, sitä luovempi mä oon, niin sitä enemmän se ruokkii sitä mun ydinosaamista.